Tässä medikalisaation haavat tapahtuman kolmannessa keskustelussa keskitytään sukupuolenkorjaushoitajien historiaan. Miten sukupuolenkorjauksen hoitokäytännöt ovat kehittyneet ja muuttuneet? Lääketieteen portinvartijuus sukupuolen mahdollisuuksien määrittelyssä on osa historiallista jatkumoa, joka etenee kohti sukupuolista itsemääräämisoikeutta. Yhteiskunnallinen ilmapiiri ja käsitykset sukupuolesta ovat vaikuttaneet siihen, minkälaista hoitoa transihmiset ovat voineet saada. Lääketieteellisistä hoidoista ja niiden kehittymisestä on ollut monille paljon myös hyötyä, mutta hoitokäytännöt ovat aina aikansa tuotoksia. Tervetuloa seuraamaan keskustelua sukupuolenkorjaushoitajien historiaa. No niin, tervetuloa kaikille takaisin ja tervetuloa uusille katsojille tämän meidän medikalisaation haavat keskustelun ääreen. Ja tässä tosiaan seuraavassa keskustelussa käsitellään sukupuolen korjaushoitojen historiaa, joihin noissa aamupäivän keskusteluissa jo jonkun verran viitattiin. Ja meillä on tässä kaksi keskustelijaa, Veronika Pimenov, joka on antropologi ja psykiatrian erikoislääkäri, ja hän on perehtynyt erityisesti sateenkaari-ihmisten hoidon historiaan ja osallistunut kliiniseen tutkimukseen ja hoitoon Suomessa jo 80-luvulta alkaen. Ja tämän keskustelun toinen osallistuja on Jan Vikman, joka on väitellyt sosiologian oppiaineessa Åbo Akademiissa vuonna 2002, ja hänen väitöskirjansa käsitteli transihmisten kollektiivista itseymmärryksen rakentumista yhteisön sisäisessä julkisuudessa. Sittemmin hän on käsitellyt tutkimuksissaan Suomen nykyisin voimassa olevan translain syntyprosessia, pohjoismaista queer-aktivismia sekä trans- ja queer-tutkimuksen suhdetta, ja hän on toiminut nyt jo muutaman vuoden yliopiston lehtorina Svenska Social- och Kommunalhögskolanissa Helsingin yliopistossa. Eli tervetuloa Veronika ja Jan, ja aloitetaan suoraan sillä, että näillä aiheilla meillä on käsittelyssä hoitokäytäntöjen muutokset, portinvartijuuden muutokset ja sitten yhteiskunnan ja lääketieteen välinen suhde. Ja jos Veronika ensin aloitat omalla puheenvuorollasi näistä aiheista. Kiitos ja hyvää kesäpäivän seisausta kaikille. Nyt on meillä niin paljon valoa, että me voidaan koittaa valottaa näitä asioita. Minä tässä ensin koitan antaa pienen nopean katsauksen siihen, miten se on länsimaissa ennen kuin Suomeen rantautui, niin nämä hoidot kehittyneet. Ja sitten me varmaan yhdessä Jaanin kanssa rakennetaan se, miten Suomessa on tapahtunut. Siihen mä olen ainakin valmistautunut. Ja ennen kuin aloitankaan, niin sanon, että pitää muistaa, että niinä vuosikymmeninä, jona niin sanottu transsukupuolisuuden tutkimus ja hoito alkoivat ja kehittyivät, ne koskivat käytännössä ja myös siinä vähäisessä teoriassa ainoastaan miehestä naiseksi transsukupuolisia, naisesta mieheksi transsukupuoliset valloittivat näyttämön paljon myöhemmin. Siihen kysymykseen, että saako transsukupuolisia ylipäätään hoitaa vai pitääkö heitä hoitaa, miten ei saa hoitaa, miten pitää hoitaa, ovat länsimaissa ratkaisevasti vaikuttaneet juutalaisuus, kristinusko, islam, kaikki ne koulukuntineen, lainsäätäjät ja lain tulkitsijat, meillä eduskunta, joka edustaa meitä kaikki äänioikeutettuja, tuomarit, lääketieteen tekniset mahdollisuudet, psykologit, yhteiskuntatieteilijät, sukupuolen tutkijat, viihdekulttuuri, ammattilaisten vetämä media, sosiaalinen media ja tietysti internet kaikkine muotoineen. Nämä vaikuttajat on ilmestynyt näyttämölle toinen toisensa jälkeen. Aikoina ei näitä kaikkia todellakaan ollut, mutta mikään niistä ei ole häipynyt näyttämältä. Ne on siellä, kaikki kirkotkin ovat siellä edelleen nämä ensimmäiset. Ja ne vaikuttavat toinen toisiinsa ja ne vaikuttavat hoitoihin ja varsinkin myös siihen, miten hoitoja yhteiskunnassa resurssoidaan. Medisiina ei siis ole mitenkään autonominen, se on kovasti sidoksissa aikaansa ja yhteiskuntaan. Medisiinan ohi voi tällä hetkellä mennä, kun hakee internetistä tietoa ja asettaa itselleen diagnoosin. Kliininen toiminta erottuu muista toimijoista kuitenkin ratkaisevasti siinä, että se on just se toimija, joka on kehittänyt transhoitoja ja antaa niitä. Korjausleikkaus oli, vaikka se ehkä tänään on relativoitunut tämä asia, niin se oli käsitteen syntyessä hyvin perustavanlaatuinen.
Ja tässä kohtaa muistuttaisin, että tänäkin päivänä niin rikosoikeudellisesti lääkärinkin suorittama leikkaus on pahoinpitely, ellei se perustu diagnoosiin, hyväksyttyihin hoitokäytäntöihin ja suostumukseen. Ja tämä on se, mikä kyllä on aina lääkärin selän takana, kun hän jotakin tekee. Tämä pätee varsinkin silloin, kun kajotaan terveen elimen terveeseen kudokseen. Ei terapiaa ilman diagnoosia on kliininen periaate, jota transsukupuolisten on joskus ollut vaikea hyväksyä tai ainakin hyväksyä sitä, että sen diagnoosin asettaminen kestää niin kauan. Kun transsukupuolisuusdiagnoosi vasta 1980 otettiin tautiluokitukseen, oli jo transjärjestöjä ja he olivat hyvin tyytyväisiä siihen suurimmalta osalta ainakin. Sitten on kuitenkin merkittävää, että joissakin Yhdysvaltain osavaltioissa oli jonkinlainen translaki jo 1960-luvulla, Ruotsin laki ensimmäinen Euroopassa 1972 ja Saksan toinen 1980, eli oli jo lait ennen kuin oli diagnoosia. Siinä mielessä puhuin nyt itseni pussiin. Mutta tämä diagnoosi, tämä ilmiö on kehittynyt hoitojen myötä. Se ei olisi kehittynyt tuollaiseksi, ellei hoitoja olisi annettu, ja siihen nyt koitetaan vähän keskittyä. Siihen, että historiassa kuluessa Euroopassa on määritelty ihmisen sukupuoli ihan helposti, ja hankalaa se on ollut vain, jos vastasyntyneellä ei ollut yksiselitteisiä sukuelimiä, jos joku valitsi seksuaalikumpanikseen samaa sukupuolta edustavan henkilön, tai jos yksilö julkisesti käytti toisen sukupuolen vaatteita ja halusi tämän oikeuksia. Näissä kaikissa, joissa tänään puhumme interseksuaalisina, homoseksuaaleina, transsukupuolisina, katsottiin olevan, ainakin jostain 1600-1700-luvulta asti, katsottiin olevan molempia sukupuolia. Sen vastasyntyneen sukupuolen määritti ensin vanhemmat, sitten hän ehkä itse, tuomarit tai lääkärit, asiantuntijat joskus, mutta usein itsekin, ellei häntä tapettu hirviönä. Homoseksuaaleista olivat sellaiset hyvin tunnetut lääkärit kuin Krafft, Ebbing, Forel ja Charcot sitä mieltä, että homoseksuaaleilla on naisen aivot, että he ovat psyykkisiä hermafrodiitteja, että on tapahtunut inversio. Ja Hirschfeld, hän kehitti sekä miehisyyden että naiseuden jatkuman teorian, että koki määrittää homoseksuaalin miehen omaksi lajikseen kolmanneksi sukupuoleksi. Tämä oli vielä 1900-luvun alussa. Ja juristi Ulrich, joka oli hyvin merkittävä ja rohkea mies 1800-luvun keskivaiheilla, itse homo, tosin ei tuntenut tätä sanaa, vielä silloin käytti sanaa urning, koska homoseksuaalisuussanahan on tullut meille vasta 1869. Hän sanoi, että homoseksuaaleilla on naisen sielu miehen ruumiissa, ja tämähän jotenkin muistuttaa kuitenkin, mitä on transihmiset paljon puhuneet. Ehkä eivät enää puhu, mutta ovat ainakin vuosikymmeniä ajan. Tulee siis tietää, että vielä 1900-luvun alussa homoseksuaalimies, transvestiitti ja ne, joita tultaisiin nimittämään transsukupuolisiksi, olivat osin eriytymätön joukko. Samat tyypit muuten on tänään setassa keskenään ja olivat välillä trasetissakin, ettei se ihan sillä lailla niin ole. Kiinnostuneille lääkäreille, kuten Westphalille, Krafft Ebbingille ja Hirschfeldille, kertyi 18-luvun puolivälissä ja 1900-luvun alussa laajoja tapausselostuksia ihmisten kertomuksista halusta olla ja kokeilla toisena sukupuolena. Hirschfeldistä mainittakoon, että hän on keksinyt ja lanseerannut sanat transvestiitti ja transseksuaali, ja hän perusti maailman ensimmäisen seksuaalitieteen instituutin Berliiniin, joka kyllä oli ilmeisesti aikamoinen alakulttuurin tukikohta. Natsit tuhosivat tämän. Sitten hiljakseen lääkärit, varsinkin Hirschfeld, jotka halusivat helpottaa potilaiden oloa, alkoivat myös tukea potilaiden sisäisiä pyrkimyksiä. Ja nyt mä hyppään vähän yli leikkauksen, että ensimmäisiä leikkauksia suoritettiin täällä Hirschfeldin tukikohdassa
ja ainakin jo 1900-luvun alussa siis miehestä naiseksi leikkauksia. Mutta tilastaan kärsivien homojen ja toisen sukupuolen rooliin pyrkivien miesten hoidot muistuttuvat hormonien suhteen toisiaan. Ensin hormonihoitoja käytettiin sukurauhasten siirtoina, mutta kun saatiin synteettiset hormonit, niin heti kokeiltiin ensin homologeja hormoneja, siis testosteronia miehisyyden vahvistamiseksi, mutta myös kastraatiota ja naishormoneja seksuaalivietin vähentämiseksi. Näin teki edelleen muun muassa Berliinistä Yhdysvaltoihin siirtynyt endokrinologi Harry Benjamin, jonka mukaan tämä W. Bath aiemmin oli nimetty, ja joka on ollut transseksuaalisuuden, transsukupuolisuuden niin kuin näitä tärkeitä hahmoja teoreettisesti. Hoitoja ei silloin ajateltu olevan mitään leikkauksen valmistamisia, ei mitään kehon muovaamisia, vaan niiden piti helpottaa tilannetta, joka ei ollut myöskään ihan selvä. Sitten tuli kaikkien tuntema Christine Jorgensenin tapaus Tanskassa. Homoseksuaalia impulsseja yritettiin silloin hillitä naishormoneilla ja sitten kirurgisella kastraatiolla 1951. Tämä oli ainakin lääkäreiden ajatus tästä tapahtumasta. Vuonna 1954 tehtiin penisamputaatio ja muotoiltiin vulva. Jörgensen kertoi itse, ettei hänellä ainakaan ollut aavistustakaan transsukupuolisuudesta, mutta lehdistö väitti, että hänellä olisi ollut sukupuolen vaihdos. Hän meni Yhdysvaltoihin, jossa tämä oli mediaalisesti erittäin huomioitu, ja 1954 hänelle tehtiin neovagina. Eli aika villiä. Kun satoja halukkaita sitten ilmaantui Benjamille ja Hamburgerille, niin plastikkakirurgit ja endokrinologit olivat valmiit hoitamaan näitä henkilöitä, ja psykiatria siihen ei tarvittu. Vastustus medisiinan ulkopuolella ja sen sisällä oli toki herännyt, ja vuosikausia väiteltiin siitä, pitikö mielen ja kehon ristiriitaa hoitaa sopeuttamalla mieltä vai kehoa. Ja tämähän on ihan järkeenkäyvä ajatus, että mikähän siinä paremmin onnistuisi, ja näyttäisi siltä sitten, että nämä mielen sopeuttaminen ei niin hirveän hyvin onnistunut. Tämä oli kuitenkin sitten hyvin niin kuin ikään kuin sangen salassa vielä pidettävää, ja Benjamin itse totesi 60-luvulla Yhdysvalloissa, että transsukupuolisuuden ilmiö ei ollut vain terra incognita, tuntematon maa, vaan myös ne olimme tangereet, älä koske, eli se oli seriöisin lääketieteen ulkopuolella. Ja se oli syntynyt, kun potilaat kertoi kokemuksistaan, ja nämä kertomukset tuli vähän stereotyyppisiksikin osittain, koska potilaathan halusivat päästä hoitoihin. Sitten kesken kaiken 1960-luvun loppupuolella psykiatrit haettiin teoreetikoiksi ja portinvartijoiksi Yhdysvalloissa ennen kaikkea oikeudellisesti syistä, pelosta, että voisi joutua syytteeseen siitä toiminnasta, mitä harjoitettiin. Ensimmäisenä yliopistosairaalan Johns Hopkins Baltimoressa perusti Gender Identity-ohjelman. Gender Identity-termin oli samoihin aikoihin siellä lanseerannut Mani. Tarkoitus oli varsinkin seuloa halukkaista ne, joiden kohdalla niin sanottu sukupuolen vaihdos onnistuisi. Onnistumisen piti legitimoida hoidot. Portinvartijuus olikin sitten tämän tyyppistä, että haluttiin niistä halukkaista ne, joiden kohdalla menisi hyvin. Tämä oli vielä ruotsinlaisen Wåhlinderinkin, hänen kohdallaan hyvin selvästi näkyvissä. Hän esimerkiksi ei hyväksynyt miehestä naiseksi transsukupuolista hoitoihinsa, jos tämä oli erittäin pitkä, koska hän oli sitä mieltä, että hänestä tulee kummajainen, hän ei tule pärjäämään, hän ei mene läpi. Eli tämä oli sellainen pragmaattinen lähestymistapa, joka myös sitten synnytti Standards of Carein ensimmäiset vedokset. Sen lisäksi kuitenkin esimerkiksi Toller halusi, että sukupuoli-identiteetillä pitää olla teoria, mutta hän oikeastaan, jos nyt sanotaan nopeasti, niin hän epäonnistui myös tämän Core Gender Identityn kanssa, jossa hän halusi kehittää diagnoosin
mutta ei lyönyt läpi. Ja mehän ollaan tällä hetkellä todellakin tilanteessa, että diagnoosi on melkeinpä kehäpäätelmä ja ehdottomasti potilaan oma diagnoosi, kun se tällä hetkellä ICD-10 on, että on halu saada hormoni- ja kirurgista hoitoa. Kokemus ja halu kuulua toiseen sukupuoleen ja toive saada kirurgista hoitoa syntyi siis jatkumossa, johon vaikuttivat homoseksuaalien vaino, intersukupuolisten korjausleikkausten ja seksuaalivähemmistöjen hormonihoidot ja potilaiden lääkäreille uskomat kertomukset ja lääkäreiden villit kokeilut, joissa siis ei psykiatrista hoitoportinvartijaa todellakaan ollut, eikä kyllä ollut. En tiedä onko nyt, mutta Amsterdamissa, jossa on aika iso klinikka vapaassa yliopistossa, niin ei siellä ainakaan 90-luvulla mitään psykiatreja ollut töissä, vaan endokrinologit hoiti sen homman. Tänäänkään tätä ilmiön syytä tai alkuperää ei ole selvitetty, eikä hoidot ole kaikkien hyväksymiä. Siksi se on medisiinan piirissä vielä keskeneräinen, enkä osaa arvata, miten se kehittyy. Suomesta sanon vain yhden jutun, eli että Suomessahan ei tarvinnut 1950-luvulla aloittaa tyhjän päältä, koska oli jo tämä Jörgensenin tapaus ja muuta, ja oltiinhan sitä yhteyksissä ja tiedettiin. Ja Suomessakin oli jokinlainen villikausi, leikkauksia tehtiin ilman diagnoosia, esimerkiksi naisten klinikalla, ja kun ei ollut kastraatiolupaa, niin kivekset sullottiin vatsanpeitteiden alle ja säilytettiin, vaikka sitten muun osat hoitettiin muotoilla. Ja oli joukossa jopa naisesta mieheksi leikattava, jolle siirrettiin pala kylkiluun rustoa penikseen, eli siis neopenikseen. Miten sitten jatkui, niin sitä me ehkä kehitellään tässä yhdessä, ja minä koitan nyt olla vähemmän äänessä. Kiitos. Kiitos paljon, Veronika. Tässä sun puheenvuorossa näkyy hyvin tämä historiallinen kehitys ja portinvartijuuden muutos ja sitten toisaalta myös tämä, miten nämä seksuaalisuuteen ja sukupuoleen liittyvät ilmiöt on tosi moninaisesti yhteenkietoutuneita. Samoin kuin on sitten se ihmisten oma kokemus ja sitten se lääketieteen ymmärrys siitä, keitä he on ja mitä heidän kanssa tulisi tehdä. Mutta nyt jatketaan tästä Janin puheenvuorolla. Jan, ole hyvä. Kiitos. Veronikan historiakatsaus oli hyvin perusteellinen ja siihen ei kauheasti ole lisättävää. Yhteiskuntatieteilijänä meillä on hyvin yhdenmukainen kuva tästä kehityksestä. Meillä yleensä otetaan esiin juuri, jos tämän haluaisi jotenkin lyhyesti niin kuin hahmottaa, niin sen voi myös hahmottaa kategorioiden eriytymisenä ja yhä vaan niin kuin spesifimmäksi menona, jos aloitetaan sieltä 1800-luvun Krafft-Ebingin seksuaalisesta inversiosta, jossa on kaikki se, mitä nykyään sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen alaan lasketaan, ja siitä sitten vähitellen transsukupuolisuuden, transilmiöiden eriytyminen homoseksuaalisuudesta siinä 1900-luvun alkupuolella, ja sitten kun nämä hoidot todella alkaa käydä vuosisadan puolivälissä ajankohtaisiksi, niin käy myös hyvin tärkeäksi nimenomaan transsukupuolisten diagnostiikka, että voidaan nimenomaan varmistaa, niin kuin Veronika sanoi, että siellä näihin fyysisiin hoitoihin ja erityisesti kirurgiaan tulevat sellaiset henkilöt, joiden sitten jälkeenpäin voi katsoa, että interventio on ollut hyödyllinen ja onnistunut. Ja Suomessa 1990-luvulle asti on sitten luovittu ilman tähän tarkoitukseen erikseen tarkoitettua lakia. Portinvartijuus tuli tässä terminä esille jotenkin tämän lääkärikunnan yhtenä keskeisenä roolina.
Ja yhteiskuntatieteissä me usein puhumme tässä yhteydessä yhteiskunnan kontrollifunktion toteuttamisesta. Eli transihmisten kohdalla aktualisoituu se, mitä yhteiskunnassa ymmärretään sukupuolella. Ja sukupuoli on hyvin keskeinen yhteiskunnallinen kategoria. Vaikka me nykyisissä pohjoismaisissa yhteiskunnissa hyvin mielellämme ajattelemme, että sukupuolella ei ole niin väliä, niin kyllä jos ajatellaan binäärisesti, niin miehen ja naisen arkipäivät eroavat toisistaan merkittävästi, puhumattakaan sitten ei-binäärisistä henkilöistä. Eli yhteiskunnallisesti, kulttuurisesti sukupuoli on keskeinen ihmisiä jaotteleva kategoria, ja tämän kategorian määrittely ja ymmärrys konkretisoituu transihmisissä ja heidän kohtelussaan ja näissä hoitokäytännöissä ja juridisen sukupuolen muutoskäytännöissä. Joo, ehkä minäkin voin lopettaa tähän ja jättää muut pointit keskusteluun, niin päästään keskusteluun. Kiitos Jan, hieno näkökulma toi, miten transsukupuolisuus konkretisoi sen, mitä sukupuolella ymmärretään ja miten sen rajat asettuu. Te molemmat viittasitte tähän 90-luvun keskusteluun ja myös tässä päivän aikaisemmissa keskusteluissa on ollut esillä tämä Suomen nykyinen voimassa oleva translaki, toisaalta sen puutteet ja sen tuottamat ihmisoikeusloukkaukset ja toisaalta se, miten historiallisesti myöhäinen se oli, että Suomessa vasta 2000-luvun alussa todella saatiin tämä laki aikaan. Ja te olette molemmat olleet mukana siinä keskustelussa, jota käytiin ennen tätä lain säätämistä, niin haluaisitteko te ikään kuin nykypäivän näkökulmasta vähän arvioida sitä, että mitkä kysymykset oli silloin keskeisiä ja miltä ne ehkä näyttää nykyisyydestä katsottuna? Kumpi teistä haluaisi aloittaa? Veronika, ole hyvä. Joo, monia asioita tietysti. Siis silloin kun sitä lakia ruvettiin taas tekemään, niin olihan meillä tietyt hoitopolut jo. Mutta varsinainen sysäys lienee todellakin tullut varsinkin siitä, kun Suomi vuonna 1989 liittyi Euroopan neuvostoon ja sitten siellä oli ikään kuin tämä, mikä painosta, mutta siellä oli tämmöinen päätöslausema, että maissa pitää olla tällainen laki, että pitää näitä asioita. Silloinhan ei myöskään Euroopan neuvosto ollut, eikä Euroopan ihmisoikeustuomioistuin myöskään ollut vielä sitä mieltä, mitä se tänään on. Mutta joka tapauksessa siinä tilanteessa oli hyvin vähän henkilöitä, jotka, jos me verrataan tähän päivään, niin äärimmäisen vähän ihmisiä, jotka kokivat tällaista. Oli myös vähän vaikeampi ruveta kokemaan, tai siis tunnistaa itsessään se ilmiö, koska ei ollut internetiä sillä lailla vielä käytössä ja yleisesti, eikä sitä koulussakaan opetettu niin kuin nykyään. Mutta eli piti tehdä, koska myöskin oli siihen asti pärjätty kastraatiolailla ja kaikki oli todennut, että se oli huono juttu, että se ei soveltunut yhtään. Ja sitten pelättiin, että tulee jotain villiä toimintaa, niin kuin oli jossain vaiheessa ollut. Missä tämä laki, joka, en tiedä oliko se nyt niin hirveän myöhäinen, Ruotsiin verrattuna tietysti, mutta Euroopassa, mutta yksi asia, missä se oli edelläkävijä, johon liittyi sitten kyllä hankala juttu, oli, että se oli ensimmäinen laki, jotta saisi oikeudellisen sukupuolen uudelleen määriteltyä, ei tarvinnut käyttää mitään kehon muovaamisen asioita. Niitä oli Ruotsin laissa, niitä oli Saksan laissa ja usein muissa, mistä oli. Tämä oli ensimmäinen laki, jossa ei ikään kuin tarvinnut ottaa hoitoja. Sitten siihen valitettavasti tuli tämä hedelmättömyys, joka ihan totta useimmiten hoitui hormoneilla niillä henkilöillä, jotka
halusivat hormonihoitoa ja sen oli suurin enemmistö. Mutta se oli hankala ja sitä ei saanut tyrmättyä silloin millään keskusteluilla. Toiset sanovat, että koska se on Ruotsissa näin, ja sitten pitää sanoa, että se oli kyllä Euroopan neuvoston linja myöskin, että tämmöisen henkilön pitää olla lisääntymiskyvytön. Niin sinne se sitten tuli. Ja siellä se valitettavasti vieläkin on, vaikka sen olisi sieltä voinut yksinäänkin poistaa tekemättä edes sitä valtavaa remonttia. Että se on hyvin hankala. Eli siinä oli pikkasen edistyksellistä ja sitten siinä oli vielä pari vuotta liian aikainen laki, niin saatiin se hyvin paha hedelmättömyyden vaatimus. Kiitos Veronika. Mites Jan, ole hyvä. Joo, ajankohta on tärkeä. Me yleensä nimenomaan juuri niillä tavoilla, mitä Veronika tässä toi esille. Me ollaan voivoteltu sitä, että se on niin myöhäinen verrattuna esimerkiksi Ruotsiin, mutta juuri tästä ajankohdasta ja tästä myöhäisyydestähän juuri sen ansiotahan on se, että se aikanaan oli niin edistyksellinen että tämä lisääntymiskyvyttömyys oli ainoa tämmöinen fyysinen anatominen edellytys juridisen sukupuolen muuttamiselle. Nyt tietysti jälkikäteen niin voidaan hyvinkin pitää epäonnistuneena, julmana tapana, mutta kuten todettua, siihen maailman aikaan se ei ollut mitenkään poikkeuksellista. Eli tämä myöhäisyys on ollut ihan selvästi etu. Ja mä muistan muutaman vuosi sitten Julian Honkasalo kysyi minulta siitä, että eikö näissä keskusteluissa ollenkaan kyseenalaistettu tätä lisääntymiskyvyttömyysvaatimusta. Ja mitä mä muistan yhteisön keskusteluista, niin se ei ollut kauhean etualalla. Silloin oli pääasiana ja päätavoitteena se, että laki saadaan. Sitä pidettiin hyvin tärkeänä, koska niin kauan kuin lakia ei ollut, niin yhteisön puolelta pelättiin, että tilanne voi kehittyä ihan mihin suuntaan hyvänsä. Se on ihan kulloistenkin viranomaisten päähänpistoista kiinni ja kehitys voi mennä miten vain. Että tämä oikeus ja mahdollisuus ja sen ehdot sukupuolen korjaukseen haluttiin kirjatuiksi niin, että tiedetään, millä säännöillä pelataan ja millä ehdoilla sen voi saada. Ja se oli kyllä hyvin etualalla siihen aikaan. Että Ehkä sen pitää mennä näin. Valitettavasti on mennyt niin kuin muutama vuosikymmen tässä välissä, mutta ehkä sen pitää mennä näin, että saadaan ensin laki ja sitten sitä parannetaan. Kiitos Jan. Mä voisin kysyä sulta pienen tarkentavan kysymyksen just tästä, että miksi ehkä se lasten saamisen ja lapsiperheellistymisen mahdollisuus ei ollut siinä esillä, mutta sitä ennen mä muistutan, että tästä keskustelussa voi esittää kysymyksiä, eli siellä Demion chatissa voitte kysyä ja niitä sitten kysytään tässä keskustelijoilta. Mutta mä mietin sitä, että näkyykö se ajan muuttuminen ehkä myös siinä, että 90-luvulla se ajatus siitä, että myös transihmisillä on lapsia ja perheitä, ei ehkä ollut sillä tavalla esillä kuin mitä se on nykypäivänä. Mitä ajattelet, Jan? Ehdottomasti. Siihen aikaanhan vasta vähitellen alettiin kypsyä sille ajatukselle, että homoilla ja lesboilla mahdollisesti saattaisi olla perheitä. Kyllä tämä oli sitä aikaa, jolloin niin kuin, vain se, että sai olla
laillisesti olemassa, oli jo saavutus. Ja että sitten saisi siihen päälle kaikki perheen perustamismahdollisuudet, niin ne oli kyllä niin, että niin kuin sen ensimmäisen askeleen takana ensin pitää saada ne perustavanlaatuiset oikeudet ja sitten ihan olemassaoloon ja sitten oikeudet elämiseen. Kiitos. Mä luulen, että näinhän se on ehkä mennyt myös osin seksuaalivähemmistöjen kohdalta, että se oikeus siihen perheellisyyteen on itse tullut aika myöhään. Veronika, halusit myös kommentoida tätä asiaa. Ole hyvä. Vielä tästä laista, niin siinä oli yksi edistyksellinen asia, mikä oli ensimmäinen Euroopassa, että mikäli henkilö oli avioliitossa, niin sitä avioliittoa ei tarvinnut purkaa, siis avioerolla, vaan mikäli puoliso henkilökohtaisesti kuultuna suostui muuttamaan tämän avioliiton rekisteröidyksi parisuhteeksi, niin avioliitto sai pysyä. Tämä oli ennenkuulumaton juttu, ettei tarvinnut erota. Sitä ei ollut sitten muissa Euroopan näissä vanhemmissa laissa. Nythän tämä on sitten avioliittolain tultua voimaan, niin tällä ei ole enää mitään merkitystä. Sitten näiden niin, ja tässä oli torjuttu, sitähän oli noin vuosi aikaisemmin sellainen lakiehdotus Suomessa ministeriön valmistelema, joka ei mennyt eduskuntaankaan, koska saimme torpattua sen vähän aikaisemmin, jossa siis oli haluttu, että henkilö ei saa olla koskaan naimisissa eikä hänellä saanut olla lapsia. Ja oli iso taistelu, että tästä kohdasta päästiin pois. Eli että sellainen henkilö, joka oli vanhempi, jolla oli lapset, niin hän sai mennä vaihtamaan oikeudellisen sukupuolensa näillä ehdoilla. Sitten minun täytyy sanoa, että mä itse silloin ihmettelin, Jaan sanoi, että sitä koki niin paljon iloa siitä, että sai olla laillisesti olemassa ja pääsi eteenpäin, koska mä tiedän, että mä olen itse tietyissä tilanteissa sanonut, että lastensaantitoive ei katso tämmöisiä asioita, vaan se on ikään kuin kaikilla, ja mä en osaa sitä todistaa, mutta tiedän, että Abrahamilla oli se ja Iisakilla oli se, ja se voi olla kenellä hyvänsä. Mutta se oli mun nähdäkseni yhteisössäkin ihan sivussa, ja silloinhan oli vielä kohdun poistaminenkin semmoinen, sitähän ei tarvinnut tehdä missään tapauksessa, mutta niin kuin tehtiin helpotuksena. Ei kaikki, mutta tämä oli aika yleistä. Kiitos. Tärkeitä näkökulmia. Onko vielä jotain muuta sellaista tästä tämän nykyisin voimassa olevan lain säätämisestä ja siitä prosessista tai siitä keskustelusta, mitä käytiin silloin, mitä haluaisitte nostaa tässä yhteydessä esiin? Jan, ole hyvä. Joo, siinä kun me puhutaan tässä medikalisaatiosta ja jotenkin lääketieteen roolista, niin sehän tässä laissa asettuu määrääväksi tekijäksi. Se ratkaiseva kriteeri juridiseen sukupuolen korjaukseen on lääkärin lausunto. Ja tällä tavalla valtiovalta delegoi tämän päätöksenteon substanssin kokonaan lääkärikunnalle. Ja kun mä puhuin tästä, että sukupuoli on yhteiskunnallinen ja kulttuurinen asia, niin mä olen joskus kritisoinut sitä, että tässä valmistelutyössä niin kuin tämmöistä kulttuuritieteellistä tietoa oli edustamassa puolikas henkilö, eli toi Veronikan antropologipuolisko, mutta muuten ei. Ja se nyt varmaan oli yksi näitä niin kuin sen ajan mahdollisuuksien niin kuin rajoissa oleva tämmöinen
Niin, se oli se mahdollisuus, että tätä asiaa voitiin viedä eteenpäin, kun se esiteltiin nimenomaan lääketieteellisenä asiana. Mutta mä kyllä näen puutteena ja toivon, että jatkossa ehkä huomioidaan paremmin se, että sukupuoli todellakin on hyvin pitkälti kulttuurinen ja yhteiskunnallinen asia. Voisin vielä Jan kysyä jatkokysymyksen, koska toi on minusta mielenkiintoinen näkökulma siihen medikalisaation moninaisuuteen, että onko sun mielestä jotain sellaista, mikä jäi sen takia siinä prosessissa näkymättä, että sitä sukupuolta käsiteltiin niin lääketiedelähtöisesti ja ehkä tavallaan niin kuin biologisesti tai fyysisenä kysymyksenä sen sijaan, että olisi ymmärretty sen niin kuin myös yhteiskunnalliset ja kulttuuriset merkitykset? Varmasti hyvin paljonkin ja nimenomaan niin kuin, muutoksen mahdollisuudet. Jotenkin jos olisi niin kuin nähty tämä yhteiskunnallinen kulttuurinen puoli, niin olisi myös ehkä lain valmistelussa tai sen muotoilussa jotenkin voitu ennakoida sitä, että asiat muuttuvat. Mutta silloin kun asiat esiintyvät, myös niin kuin lääketieteen toiminta tulee esitetyksi jotenkin semmoisena luonnontieteellisenä muuttumattomana faktana, niin lopputulos on juuri se, että se laki ei kestä ajan hammasta. Se ei kestä yhteiskunnallista muutosta, vaan sitten pitää muuttaa lakia ehkä useammin sen vuoksi, että kulttuuri muuttuu. Kiitos. Tuo on hieno näkökulma, että miten se, että sukupuoli nähdään kulttuurisena ja yhteiskunnallisena tavallaan avaa sen muutoksen mahdollisuuden, että me ymmärretään, että se on jotain tosiaan, joka muuttuu ihmisten toiminnassa. Veronika, pyysit puheenvuoroa. Ole hyvä. Joo, mun piti siihen vaan nyt niin kuin tähän nykyhetkeen tulla siinä mielessä, että nythän on pitkään poliitikot ja puolueetkin on sanonut, että tarvitaan uusi laki. Siinä on tullut kaikenlaista viivettä. Siitä oli sitten yksi kokous, en tiedä, siitä on useita vuosia, jossa oli järjestöt ja se oli tuossa Malminkadulla siinä EUn puljussa ja siellä oli joku EUsta puhumassa ja kaikki oli, ja sosiaali- ja terveysministeriöstä, kaikki oli kauhean innoissa, että nyt tulee pian se hyvä laki ja mä käytin siellä yhden ainoan puheenvuoron, jonka käyttäisin vieläkin ja sen, että sosiaali- ja terveysministeriö on väärä ministeriö valmistelemaan sitä lakia. Ja sitähän pidettiin vaan hyvin ikävänä välihuutona kohdalta, niin mä olen edelleen sitä mieltä, että sosiaali- ja terveysministeriö, vaikka siinä on toi sosiaali, niin se ei ole hyvä valmistelemaan tätä lakia. Siis ainakaan siitä oikeudellisesta sukupuolesta. Sitten mä oon koittanut ottaa selvän, kuka sitten oikeusministeri ei katso, että heidän pitäisi tehdä tällaista. Ja väestökirjoja ilmeisesti pitää jotenkin, ne on väestörekisterit lienevät valtiovarainministeriön alaisuudessa, että kyllä se käy vähän kummalliseksi jo sitten, että mistä sen löytää jonkun muun, mutta laittaisin aina kyllä niin kuin epäilyni tuohon kohtaan, että kun sosiaali- ja terveysministeriö sen nyt sitten tekee, hän tekee ilmeisesti jotain, heillä on kai joku, olen kuullut huhuina vain, että on joku ryhmä, ja sitten on kansalaisaloite menossa, joka luultavasti antoi vauhtiakin sille, että siellä missä ryhmä tehtiin. Ja mehän ollaan semmoisessa, minähän olen Jaanin kanssa ehdottomasti sitä mieltä, että sukupuoli on hyvin keskeinen ja tärkeä, ja se on intuitiivisesti meidän orientaatiota varten, niin se on hyvin keskeinen asia. Mutta toisaaltahan meillä yhteiskunnassa on ollut niin paljon muutosta, että meillä oli ennen perintölaki, meni sukupuolen mukaan ainakin osaksi Suomesta tosin hyvin aikaisin loppu. Avioliittolaissa ei myöskään ole enää merkitystä, se on ollut näitä viimeisimpiä ammateista. Mulle ei tule mieleen muuta suljettua ammattia kuin ortodoksinen pappi ja sitten on asevelvollisuus, joka mahdollisesti muuttuu kanssa niin kuin sukupuolitettuna asiana. Eli että toisaalta niin hyvin pitkälle mennään siihen, että ei sillä ole väliä, mutta onhan sillä kovasti väliä jokaiselle ihmiselle itselleen.
sekä niille, jotka myöskin useimmiten, jotka ovat hänen kanssaan tekemisissä. Kyllä, tämä on hyvä esimerkki siitä, mitä Jan sanoi alussa, että vaikka me ehkä mielellään me ajattelisimme, että sukupuolella ei ole merkitystä, niin tosiasiassa se koskettaa niin monta osaa ihmisen elämästä, että on vaikea ajatella, että minkä ministeriön hallinnonalaan se esimerkiksi kuuluisi, koska kuuluu tavallaan kaikille eikä kenellekään. Mutta nyt meillä on yksi yleisökysymys, joka liittyy myös tähän, että millä argumenteilla tai mistä näkökulmasta tätä translakia valmisteltiin. Ja kysymys on, että olisiko lain uudistuspaine ollut pienempää, jos translakia laatiessa olisi lähdetty humanismikärkenä etenemään eikä lääketiede edellä. Ja onko se lääketiede myös toiminut sellaisena tapana argumentoida, että tämä on tärkeä asia, jolle täytyy tehdä jotain? Ja voiko silloin sanoa, että medikalisaatio on myös toiminut joidenkin asioiden mahdollistajana? On katsottu sitä nimenomaan lääketieteen näkökulmasta. Jan, ole hyvä. Nimenomaan näin, että lääketieteellä on luonnontieteen auktoriteettia tässä yhteiskunnassa ja sen myötä on voitu niin kuin puskea keskustelua sillä tavalla, että nämä eivät ole mielipideasioita, vaan nämä on lainatakseni yhtä vastapuolen poliitikkoa, näin se vaan on, voi sanoa niin lääketieteeseen nojaten. Niin siinä mielessä medikalisaatio toimii kyllä selvästi myös resurssina tietyissä vaiheissa. Mutta se mun pointti ja tavallaan vastaus tuohon kysymykseen on, että jos siihen rinnalle olisi otettu myös enemmän yhteiskuntatieteellistä kulttuuriosaamista, niin oltaisiin ehkä voitu mahdollisesti saada kasaan laki, jonka muuttaminen nyt ei olisi ehkä niin ehdottoman tärkeää. Se on tietysti pelkkää spekulaatiota, mutta niin kuin mä sanoin, niin tämä kulttuuritieteellinen näkökulma niin kuin, mahdollistaisi yhteiskunnallisen keskustelun muuttumisen niin kuin, sen mukaan ottamisen tähän ajatteluun ja sen huomioon ottamisen yksinkertaisesti. Kiitos. Tästä medikalisaatiosta voisin vielä kysyä ehkä vähän myös tuoden tätä keskustelua niin kuin lähemmäs tätä päivää ja toisaalta osoittain historiallisen jatkumoja niin Veronikalta tästä, että millä tavalla, kuten alkupuheenvuorossa kuvasit, niin nämä seksuaalisuuden ja sukupuolen ymmärrykset on tosi monella tavalla yhteen kietoutuneita. Ne on välillä eriytynyt enemmän ja sitten ne on tullut taas lähemmäs toisiaan. Ja tämä me nähdään myös nykyisessä keskustelussa, että edelleen osin menee iloisesti sekaisin, että milloin puhutaan seksuaalisuudesta ja milloin sukupuolesta. Niin miten ajattelet niin kuin lääketieteen näkökulmasta ja tavallaan ehkä lääkärikunnan myös osaamisen tai mielenkiinnon näkökulmasta, että minkälaisia ymmärryksiä siellä on ollut ja minkälaisia ehkä eroja myös siinä, että miten näitä asioita on ymmärretty ja myös erotettu toisistaan silloin, kun se erottaminen olisi tarpeellista? Joo, kyllä on aika paljon niille henkilöille, joille tämä on kaikki marginaalia, siis lääkärikunnassa, niin en minä tiedä, miten se on siellä sitten jotenkin toisiinsakin kietoutuneena. Minulle tuli vaan sitten mieleen sellainen asia tässä, että muistan, miten Trasek oli hyvin ajoi tätä, että otettiin nimitys transsukupuolisuus käyttöön, ja he sanoivat, että tällä ei ole mitään seksuaalisuuden kanssa tekemistä. Nyt ilmeisesti kaikki ovat kovasti onnellisia, että on päästy psykiatriasta pois ja jouduttu seksuaaliterveyteen. Ja että se näyttää nyt kaikille sopivan, että nyt ollaan sitten siellä mahdollisesti, koska ajatellaan, että kunhan päästään psykiatrian stigmasta, mikä on tietysti ollut aina hirveän ruma ajatus, ajatellen sitä, miten transsukupuoliset ovat tällä mielipiteellään psykiatrisia potilaita
jatkuvasti stigmatisoineet. Mutta noin muuten en tiedä, miten olisi voinut silloin, kun Jaan sanoi, niin katsoa etukäteen lakia tehdessä mitään. Sitten pitää muistaa, että siellä oli järjestöt edustettuina. Heillä oli kaikki mahdollisuudet, mutta ehkä tässä silloin, kun tämä laki tehtiin, niin oli siinä mielessä varsinkin järjestöillä fokus siinä, että nyt pitää saada tämä asia kuntoon, nämä hoidot kuntoon. Eikä siinä niin kuin sitten sen laveammin. Siinä todellakin fokusoitiin ja sitten tehtiin tällainen, jolla saatiin jonkinlainen hoitotarjonta erittäin nilkuttaenhan se on mennyt sitten eteenpäin. Mutta uskoisin siis, että ei me oikein tästä sukupuolesta, ja tuun tähän kysymykseen, mikä minulle esitettiin, ja nyt taas onneksi muistin sen, niin kyllähän ne kietoutuu toisiinsa meillä jo intuitiivisesti, ja en ollenkaan haluaisi intuitiivisia kokemuksiamme ja orientaatioitamme tässä väheksyä, koska se on se, mikä meidän toimintaa, ajattelua ja tuntemista selittää. Ja siinä ne saa hyvin erilleen tietyissä asioissa ja tietyissä asioissa ne kietoutuu. Kiitos. Meillä alkaa, Jan, ole hyvä. Aivan lyhyesti, niin kuin Stacy chatissa sanoo, niin kunakin aikana tietysti kun uudistuksia ajetaan, niin ajetaan sellaisia uudistuksia, joilla katsotaan olevan läpimenon mahdollisuus, erityisesti kun laista puhutaan. Sitten tästä terminologiasta on mielenkiintoista, että ajatellaan jotenkin, että sukupuoli ja seksuaalisuus on jotenkin kielellisesti erillään, kun puhutaan transsukupuolisesta, niin siinä seksuaalisuus on sitten irti siitä, mutta ei tämä suomen kielikään niin yksiselitteinen ole, että jos puhutaan sukupuolisesta kanssakäymisestä tai sukupuolitaudeista, niin ei siinä ole kysymys naisten kerhoista tai jostain miesten prostatasyövästä, vaan kyllä ne on seksuaalisuuteen liittyviä asioita, niin että kyllä nämä kielellisestikin ovat toisiinsa kietoutuneet. Ehdottomasti näin, ja ei varmaan kulttuurisesti tai yhteiskunnallisestikaan sukupuolta ja seksuaalisuutta voida kokonaan toisistaan irrallisina ilmiönä ymmärtää. Meillä alkaa nyt aika loppua, joten chatissa on yksi kysymys, joka liittyy tulevaisuuden sukupuolen korjaushoitoihin, mutta melkein siirtäisin sen tuohon viimeiseen keskusteluun, joka käsittelee 2000-luvun demedikalisaatiotyötä, ellei jommallakummalla teistä ole siihen jotain, mitä haluaisitte nostaa esiin. Mutta haluaako jompikumpi vielä sanoa tähän lopuksi jotain sellaista, mikä ehkä voisi liittyä näihin niin kuin eroihin? Että mikä on ehkä tästä yllättävintä tässä nykykeskustelussa teille, kun olette seuranneet ja osallistuneet tähän keskusteluun niin kuin vuosikymmenten ajan? Onko jotain sellaista uutta noussut esiin, mitä aikaisemmin ei nähnyt ja mitä ette ehkä olisi odottaneet edes? Jos Veronika ensin ja Jan sitten. Mielellään aika lyhyesti mennään jo tauon puolelle. Joo, on tietysti varsinkin itsetietoisuus on upealla tavalla parantunut. Ja oma näyttö tehdään itse sitä politiikkaa. Se on hienoa ja se on kyllä selkiytynyt ja se on toisenlainen. Se ei ole niin enää hädästä lähtevä, vaan se on osaamisesta lähtevä. Se oli ihan toisenlaista 80-luvulla, kun silloinkin ajettiin itse asioita, mutta se oli niin kuin hirvittävästä hädästä lähtöisin. Sitten toisaalta se, mikä on minusta hyvin ikävää, on se, en tiedä onko se yllättävää, että edelleen on niin hankalaa tämä kanssakäyminen lääkäreiden kanssa. Ja kyllä mä luulen, että suureksi osaksi se johtuu siitä hyvin ikävästi liikkeelle lähteneestä traditiosta, varsinkin Helsingissä, ei niinkään Tampereella todellakaan, että oli aina uusi lääkäri eikä ollut perehtyneisyyttä eikä ollut kokemusta. Ja se on ihan myrkkyä. Kiitos. Jaana vielä. No,
Yleisesti ottaen niin jotenkin tämä mahdollisuuksien horisontin muuttuminen, ei se nyt tavallaan, se on luonnollista kehitystä eikä yllättävää, mutta sittenkin kun ajattelee sitä, että mitä niin kuin silloin parikymmentä vuotta sitten mahdollisena pidettiin ja mille tasolle on keskustelu siirtynyt, niin kyllähän se on aika niin kuin lyö ällikällä. Kiitos. Nämä oli tosi voimauttavat viimeiset kommentit ja myös osoitti sen, että minkälaisen pitkien jatkumojen kanssa me ollaan tässä joka tapauksessa tekemisissä. Suuri kiitos teille. Me jatkamme keskustelua seuraavan teeman parissa sitten kello 14. Ja keskusteluhan jatkuu näistä teemoista sitten myöhemmin. Kiitos.